Tänään juhlitaan avaruusteleskoopia. Hubble, eli Hubble, laukaistiin avaruuteen täsmälleen 25 vuotta sitten avaruussukkula Discoverylla. Ja tuolloin kuviteltiin, että se tulisi toimimaan avaruudessa vain 15 vuoden ajan, mutta toisin kävi. Nyt se on hyrännyt siellä jo siis neljännes vuosisadan ajan. Syy siihen, miksi Hubble on toiminut näinkin pitkään, on yksinkertaisesti se, että sitä on käyty huoltamassa avaruudessa koko toiminta-ajan kuluessa itse asiassa 5 kertaa, viimeksi vuonna 2009. Hubble suunniteltiin aikanaan siten, että se mahtuu juuri ja juuri avaruussukkulan rahtiruumaan ja että sukkulat voivat nousta avaruuteen astronautit mukanaan ja astronautit voivat sitten ottaa kiinni avaruusteleskoopista ja vaihtaa sen laitteita uusiin. Sen havaintolaitteet eli kamerat ja spektrografit ja muut sellaiset on vaihdettu vuosien kuluessa monta kertaa parempiin ja myös sen laitteita, tietokoneet, muistit, aurinkopaneelit ja niin edespäin on vaihdettu uusiin ja parempiin. Voisi oikeastaan sanoa, että Hubblesta ei ole jäljellä enää mitään muuta kuin kuori ja itse teleskooppi. Muutoin se on vuosien varrella vaihdettu paljon paremmaksi. Ja Hubble, se ei oikeastaan ole mikään iso teleskooppi. Fyysisesti se on 13,5 metriä pitkä, painaa noin 11 tonnia ja paksuimmalta kohdaltaan se on 6,3 metriä tai niillä paikkeilla. Ja sen sisällä oleva peili on ainoastaan 2,5 metrinen, eli se on jotakuinkin saman mittainen kuin esimerkiksi suomalaisten käytössä oleva NOT-teleskooppi Kanarian saarilla, ei mikään iso. Mutta Hubblesta tekee erityisen se, että se on ilmakehän ulkopuolella. Siellä ilma ei väreile ja siellä pystytään tekemään havaintoja melkein joka puolelta taivasta, melkeinpä koko ajan. Ja niinpä tässä onkin yksi asia, missä Hubble on ollut niin hyvä. Se on voinut katsoa samaan kohtaan taivaalla hyvin pitkiä aikoja ja paljastamaan sieltä erittäin heikkoja kohteita. Ja tämä onkin yksi suurimmista Hubblen löydöistä. Se on pystynyt katsomaan lähes maailmankaikkeuden alkuun saakka. Pienet protogalaksit, jotka alkoivat syntyä juuri maailmankaikkeuden synnyttyä tuolloin on 13,7 miljardia vuotta sitten. Ja tuo 13,7 miljardia vuotta, se on toinen tärkeä Hubblen löytö. Hubblen keräämistä tiedoista on voitu laskea tahti, millä maailmankaikkeus on laajenemassa, ja siitä on voitu laskea ikä maailmankaikkeudelle. Ja itse asiassa tässä on yhteys Hubblen nimeen. Hubble sai nimensä Edwin Hubble-nimiseltä tähtitieteilijältä, joka tutki juuri tätä asiaa vuosisadan alussa, siis 1900-luvun alussa. Ja mitä muuta Hubble on löytänyt? Oikeastaan suurin ja tärkein yksittäinen löytö, mitä Hubble on tehnyt, se on tähtien synnytyslaitokset. Orionin suuresta tai kaasusumusta Hubblen kuvista on pystytty näkemään tähtiä, joiden ympärillä on ainekerääntymiä kiekkoja, joissa on syntymässä uusia planeettoja. Toinen tärkeä löytö on se, että olemme törmäyskurssilla. Linnunrata, oma galaksimme ja lähellä oleva toinen galaksi Andromeda ovat kurssilla, jolla ne tulevat aikanaan törmäämään keskenään, mutta ei mitään paniikkia, tähän menee vielä hyvin kauan, mutta tämä tieto on tärkeä. Kolmas asia on Jupiterin kuussa Ganymedeessä oleva suuri järvi tai meri. Itse asiassa tätä merta ei ole pystytty näkemään suoraan, vaan Hubblella on nähty, Hubblen ultravioletti silmillä on pystytty näkemään revontulia Ganymeden ympärillä ja tästä on voitu päätellä Ganymeden sisäistä rakennetta ja se, että siellä on pakko olla vettä ja paljon. Tässä nyt oli 5 asiaa, missä Hubble on ollut erittäin hyvä, mutta käytännössä avaruusteleskoopilla on pystytty pistämään koko tähtitiede uusiksi ja se on vaikuttanut melkein jokaiseen tähtitieteen osa-alueeseen. Ja hyvä niin. Ei muuta kuin onnea avaruusteleskoopille!